Essi kutsuu. Osallistumalla haastatteluun olet mukana iPadin ja 300€ arvoisten lahjakorttien arvonnassa. Mikä ihmeen es? Suomi on jälleen mukana yli 20 muun eurooppalaisen maan tavoin tunnetussa kansainvälisessä tutkimuksessa, joka tunnetaan maailmalla nimellä European Social Survey. Meillä se toteutetaan nimellä Arvot ja mielipiteet Suomessa. Tutkimuksessa selvitetään, mitä mieltä eri ikäiset ja erilaisissa elämäntilanteissa olevat ihmiset ovat yhteiskunnallisesti tärkeistä asioista. Nyt sinullakin on tilaisuus osallistua. Sinut on arvottu edustamaan meitä vuoden 2016 suomalaisia. Suomessa edustat omaa ikäryhmääsi ja kotipaikkakuntaasi. Kansainvälisissä vertailuissa edustat myös miljoonia ikäisiäsi eurooppalaisia, jotka eivät voi vastata omasta puolestaan. Kun saadaan tietoa, mitä mieltä ihmiset ovat asioista, jotka koskettavat heidän arkista elämäänsä ja elinympäristöään, voidaan tehdä päätöksiä paremman elämän puolesta. Mielipiteesi on tärkeä. Osallistuthan haastatteluun. Osallistuminen on helppoa. Vastaa Tilastokeskuksen haastattelijan yhteydenottoon. Sovi sinulle parhaiten sopiva haastatteluaika. Vastaa haastattelijan esittämiin kysymyksiin. Siinä kaikki. Haastattelijasi lähetti sinulle tämän viestin. Lisätietoja saat häneltä. Voit myös vastata viestiin sopiaksesi haastatteluajasta. Lisätietoja saat netistä ja sinulle kotiin postitetusta kirjeestä ja esitteestä. Kiitos, että osallistut.